Jaha, pestäpä nyt tässä paikassa ensimmäisen kerran Skoda. Vähän huhtasin tuolla vaahtopesulla. Kyleet likkaattu tossa, kun se römpsy keli alkoi ajoi. Huhtasin ihan vaahtopesulla, kun on vähän plussan puolella. Niin tämä nyt. Tämä on siis tämän Skodan ensimmäinen pesu tässä paikassa. Liput salaakka. Lähtee pialle tuo automaattinen pyyhi. Automaattinen tuo pyyhi lähtee pialle. Pääsen se tuota näytöstä pois, mutta luokka. Paskakyörä. Tää on jo immesen paska. Minä en pallo parta. Thank you.
Kuivakka. Siinä on tuo automaattinen perhereikä. Elää nyt siihen mene. Siinä on tuo automaattisen tuo pyyhkijät on. Niin ne mä en äsken tuossa. Mitäs kokkele? Näistä että toimikkohan ne. Näköjään ne taittaa tuon. Käyn. Hello. Se olla vielä tuo. Joo, siinä pitää tuo vielä olla tuo. Sitten se toi. Eli se kiihdyttää sitä tahtia, kun rupeaa vettä.
sinänsä ihan ok väri tuossa tuo enää. Saattaa olla pöly enää tuossa. Jäi siihen tuohon. En ruppaa nyt sienin kanssa pesemään. Tai enimmät siitä pois. Tää pestä sitten. Jos joskus näkyy niin kauan ellä, että lämmin keli tulee. Epätodennäköistä nyt näyttää. Joo.